Hei, lämpimästi tervetuloa suomalaisen kirjakahvilaan, Anna Rimpelä. Kiitos. Ja lämpimästi tervetuloa seuraamaan tätä keskustelua kirjailija ja koomikko Anna Rimpelän kanssa sinne ruudun toiselle puolelle. Meillä on tosiaan puolituntinen tässä käynnistymässä, jolloin aiheenamme on erityisesti Rimpelän ihan 10 päivää sitten, alle 10 päivää sitten ilmestynyt kirja Tilanne päällä, Aino Ritari. Onneksi olkoon ensinnäkin. Tämä on tosiaan niin tuore teos, että näin tuoreita kirjoja täällä kirjakahvilassakaan harvoin ollaan tavattu. Okei, mahtavaa. Kiitos, kiitos. Ja muistutan tässä vaiheessa, muistan mainita, että tosiaan kuuntelijoilla ja katsojilla on myös mahdollisuus esittää kysymyksiä Anna Rimpelälle tämän puoltuntisen aikana. Ja niitä voi esittää kirjoittamalla niitä sinne Facebookin kommenttikenttään, josta sitten napataan niitä. Tämä sun kirja ilmestyi Anna tosiaan 2. kesäkuuta, eli 9 päivää sitten. Ja tuossa ehdittiin muutama sana vaihtaa ennen kuin aloitettiin lähetystä ja sanoit, että ei ollut mitään julkkareita, että se vaan putkahti. Ja tämä on sun toinen kirja, eli ensimmäisen kohdalla tuli sentään juhlittua, mutta miltä tuntui putkauttaa tämä kirja tällaiseen aikaan, tosiaan esimerkiksi ilman julkkareita? Tosi oudolta se tuntui, että kuitenkin sen, kun esikoisen julkaisi ja oli ne juhlat, niin se tuntui niin kuin, että se oli niin merkittävä hetki mulle, että on se eka kirja ulkona ja ne juhlat. Toki nyt toka kirja niin on niin kuin ehkä jo vähän tottunut tähän, että se ei ollut niin suuri menetys, että ei ollut julkkareita, mutta sitten tulee silti semmoinen vähän pöhlöolo, että aha, että nyt mun kirja on tuolla kaupassa myynnissä, mutta ei ole niin kuin kunnolla kilistelty. Vaikka olen täällä kotona kyllä kilistellyt itsekseni ja miehen kanssa, että näin. Mutta mä itse asiassa tähän näytän väliin tämän siis ekan. Tämä oli siis tämmöinen pitkään meni ihan hyvin. Mulla on täällä nyt näitä kirjoja. Ne sopii kauniisti yhteen. Kun sanot, että et ole hirveästi kilistellyt, niin kilistellään me nyt. Meillä on sopivat, teemaan no. Sopivat mummokupit täällä, niin kyllä. Onneksi olkoon. Kiitos. Näytän vielä, mitä sun kupin toisella puolella lukee. No täällä lukee Murmurskop. Mä sain tämän 40-lahjaksi mun kaverilta. En tiedä, mitä hän halusi tällä sanoa. Ainakin se sopii erinomaisesti kirjan teemaan, sillä Aino Ritari, joka seikkailee näissä sun 2 kirjassa, on tällainen seniorisankari. Ja sua on väitetty mummohuumorin tuntijaksi. Näistä molemmista kirjoista on sanottu, että kutkuttavat mustinta nauruhermoa ja taatusti poliittisesti epäkorrektia huumoria. Miten sä lähdit kirjoittaa tällaisia kirjoja ja uskalsit ja halusit nostaa esiin tosiaan myös poliittisesti epäkorrekteja aiheita, joille näissä kirjoissa saa nauraa? No siis ihmisethän on, suurin osa ihmisistä on poliittisesti epäkorrekteja. Siis toki on moni, joka yrittää, että ei olisi, mutta että mä nyt halusin tässä ensimmäisessä kuvata tämmöistä mummoa, joka nyt ei hirveästi mieti sanojansa tai ajatuksiaan, koska eihän nyt kukaan ajatuksiaan edes sensuroi. Ja siis niin Aino Ritari oli tuossa varsinkin tuossa esikoisromaanissa niin aika ennakkoluuloinen tyyppi kyllä, että kaikenlaista sen suusta tuli ja kaikenlaisia tämmöisiä ajatusassosiaatioketjuja, mutta mä sanoisin, että hänkin on kehittynyt tässä ei voi sanoa vuosien varrella, koska tässä kirjoissa ei ole kulunut kuin muutamia kuukausia. Mutta että kuukausien varrella kehittynyt ihmisenä. Ja vaikka hänkin on tosiaan sieltä ennakkoluuloistaan ponkaissut avomieliseksi, niin on se silti mun mielestä tyyppinä semmoinen, että ei se koskaan ole ollut niinku jotenkin sulki. Että hän on aina ollut kauhean avomielinen silti ja avoin kaikelle uudelle. Mä en muista, mikä sun kysymys oli, mutta tämmöistä tuli.
Hei, se tuli oikein hyvin. Aino Ritari on suurin piirtein 80-kymppinen rullaattorilla liikkuva vanha rouva, jolla on paljon mielipiteitä. Ja niin kuin itsekin sanoit, että hänellä on varsinkin ekassa kirjassa ollut paljon ennakkoluuloja, mutta tässä on tavallaan myös kertomus siitä, miten Aino Ritari kasvaa ennakkoluulottomammaksi. Miten Aino Ritari lähti sun mielessä syntymään? Sä olet muun muassa näyttelijä, teet stand-up-koomikkona keikkaa, eli varmasti komiikan ja huumorin ympärillä. Sun ajatukset paljon pyörii. Miten ne lähti kiertymään Aino Ritari-nimisen hahmon ympärille? No ihan semmoinen alkusysäys on ollut semmoinen lehtiotsikko, jossa luki, että mummo ajoi rollaattorilla mereen. Ja musta se oli niin hauska, kun mä jotenkin niin kuin näin silmissäni sen mummon, joka niin kuin itse kävelee sinne mereen ja sitten syyttää sitä rollaattoria siitä, että miten niin kuin tommonen onnettomuus voi tapahtua. Ja se otsikko, mä pidin sitä mukana, siis se kulki mulla muutosta toiseen, se oli aina mulla jossain vessan seinässä tai jääkaapin ovessa. Ja mä tiesin, että niin kuin mä tuun jotain tästä tekemään ja mä kirjoittelin siitä jotain tekstejä. Silloin kun opiskelin teatteria, niin tein siitä jopa semmoisen kuminaamion ja lyhyen esityksen tästä mummosta, joka ajaa rollaattorilla mereen. Ja sitten semmoinen viimeinen tai viimeisin idea oli tehdä siitä stand-up-juttu. Mutta ei siitä oikein tullut sitä stand-up-juttua. Sitten mä ajattelin, että okei, tämä pitää kirjoittaa pidemmin. Ja niin mä sitten kirjoitin pidemmin tämän mummon tarinan. Mä opiskelin aika paljon kirjoittamista erilaisilla kursseilla ja kouluissa, esimerkiksi kriittisessä korkeakoulussa. Ja tämä mummo-hahmo seurasi mua koko ajan, että aina kaikki kirjoitusharjoitukset, mitä ikinä oli, niin se mummo niin kuin tuli. Se tuli sinne ja sitten mä ajattelin, että okei, no, mä annan tälle periksi, että kirjoitetaan sitten aina siitä mummosta, että tässä ei tarvitse sitten muita hahmoja ollenkaan. Ja niin se sitten syntyi. Sitten jossain vaiheessa, kun sitä materiaalia oli jo, no kuitenkin niin kuin kymmeniä liuskoja, niin joku mulle sitten sanoi, että nyt kannattaisi siihen viereen sitten joku tasaisempi henkilö kirjoittaa, että muuten niin kuin käy Aino Ritarin meinikin vähän rasittavaksi. Niin sitten mä kirjoitin siihen Seppo Miekkojan, joka on sitten hyvinkin paljon tasaisempi tyyppi. Seppohan muuttaa Ainon naapuriin ekassa kirjassa ja tokassa kirjassa. He ovat naapureita ja kiinteästi tekemisissä ja kieltämättä. Seppo Miekkoja on huomattavasti tasaisempi tyyppi ja mainio vastapari Ainolle. Mutta mummo oli siis ollut pitkään jo sun mukana silloin, kun 2018 tosiaan toi ensimmäinen kirja ilmestyi. Missä vaiheessa sä ymmärsit, että tästä on tosiaan tulossa romaani ja ryhdyit hakemaan sille esimerkiksi kustantaja? No siinä vaiheessa varmaan, kun mulla oli 30 liuskaa koossa, niin mä ajattelin, että ei tää, niin kuin, en mä nyt turhaa tätä kirjoita, että kyllä tästä niin kuin jotain pitää tehdä. Ja en tietenkään voinut tietää, että haluaako sitä kukaan kustantaa. Mutta mulla oli niin kuin hyvä hunchi siitä, että kyllä tästä tulee. Ja nyt en enää muista sitä liuskamäärää, minkä sitten lähetin kustantamoon, mutta että kyllä siihen sitten tartuttiin siellä. Onko tämän tyyppistä kirjallisuutta suomeksi ilmestynyt tai luet sä itse tämän tyyppistä kirjallisuutta? Mä en itse asiassa lue kauheasti huumorikirjoja, jos tätä nyt voi sillä lailla, sekin on vähän kapea sanoa, että tämä on huumorikirja, mutta käytetään nyt sitä. Mä luen itse oikeastaan aika paljon siis dekkareita ja jotain, en mä tiedä, siis semmoista niinku peruskaunoa. Mä en ehkä hauskoja jaksa lukea tai halua lukea, koska ehkä siinä tulee joku semmoinen, että mä en halua tietää, mitä joku muu on keksinyt niinku tässä samassa genressä. Että mä haluan, että ne mun ideat on jotenkin
että mun ei tarvitse miettiä, että onko mä pöllinyt tämän vahingossa jostain. Niin, joo. Että se pysyy tuoreena. Joo. Kenelle sä ajattelet, että nämä kirjat on kirjoitettu, tai kenen kannattaisi tarttua tilanne päällä Aino Ritari-kirjaan? No, mun äiti sanoo, että nämä sun kirjat on tämmöisiä, että pitää kyllä osata nauraa itselleen, että pystyy niinku lukemaan. Niin sit mä ajattelin, että no ehkä siinä on joku semmoinen totuuden perä, että semmoiselle, joka osaa nauraa itselleen ja joka ehkä sitten löytää näistä jotain tuttua, samaistuttavaa, tai sitten varmaan semmoiselle, joka vähän opettelee sitä tai jonka niin kuin kannattaisi ehkä, että elämä varmaan helpottuisi, jos pystyisi vähän nauraa itselleen. Koska nämä on aika niin kuin hassuja hahmoja sillä lailla kaikessa niin kuin semmoisissa yksinkertaisissa arkisissa jutuissa. Niin mä uskon, että sieltä löytyy paljon semmoista, mitä ihmiset saattaa samaistua, että hei, noin mäkin teen. Joo, ja toi on kaunis ajatus, tai hienosti ilmastu, että ihmisille, jotka haluaa myös opetella nauramaan, koska huumoria tuskin on koskaan liikaa, ja varsinkin jotenkin näinä aikoina, niin se on jotenkin tosi tervettä ja tekee hyvää, että ylipäänsä saa nauraa. Hmm. Miten sä ajattelit, onko sillä jotain rajaa, mille voi nauraa tai mistä voi kirjoittaa humoristisesti? Tässä kirjassakin on aika isoja yhteiskunnallisiakin aiheita. Voidaan ajatella tai rivien välistä lukea esimerkiksi ikääntyvän äidin ja jo niin kuin aikuisen pojan suhteesta ja ehkä vanhusten yksinäisyydestä tai tässä kirjassa pakolaiskriisistä tai turvapaikanhakijoista kuolemaan. Nämä molemmat kirjat liittyy, mutta niin kuin ihan jotenkin silkan huumorin kautta. Minkälaisille asioille saa nauraa? Onko jotain, mille ei voi nauraa? Mä luulen, että ne huumorin rajat on kaikilla vähän erilaiset. Mä en itse pidä itseäni sellaisena humoristina, että mä niin kuin kauheasti löisin alaspäin, niin kuin jotenkin pilkkaisin. Kyllä mä niin kuin rakkaudella olen näitä kirjoittanut ja mä haluan ja toivon, että se näkyy. Että vaikka aiheet on synkkiä, niin niissä on semmoinen ehkä kepeä katsanto. Niin. Joo. Ja mä ajattelen ainakin tätä lukiessa, että nämä kappaleet on aika lyhkäisiä ja nämä on aika sellaisia episodimaisia. Eli täällä on kanssa, niin kun, tässä on yhtenäinen tarina, mutta silti jokainen luku on ikään kuin oma pieni sketsinsä. Jokaisessa on ihan taatusti jotain hauskaa tai humoristista, ja että tätä voi lukea kans vähän niin kuin silleen piristykseksi, ikään kuin avata vain joltain sivulta ja lukea yhden kappaleen. Ja sä oot lupautunut antamaan pienen näytteen tästä kirjasta ja lukemaan pienen pätkän siitä, kuinka näyttelijä Ron Moss saapuu Hiippolan kitumarkettiin, eikö se näin ollut? Kyllä, juuri näin. Joo, siis tässä Aino on kovasti valmistautunut tähän Ron Mossin tapaamiseen ja nyt on se päivä, tukka on laitettu ja siellä ollaan Hiippolan kitumarketissa. Kauppiaan kaiuttimet vinkuivat, kun se yritti säätää mikrofoniansa haastatellakseen Ronnia. Ihmiset pitelivät korviaan, mutta Ron Moss piti näyttelijän elkein pokkansa ja heitti rennosti jotain yleisölle. Oliko se vitsi vai kalsarit, sitä Aino ei nähnyt. Ihmisiä oli niin paljon, että nyt jos olisi halunnut iskeä terrorimielessä Hiippolaan, niin täältä olisi voinut samalla vaivalla niittää monet mummut. Siinä olisi samalla hoitunut heikentynyt huoltosuhde, kun huollettavat olisi armonmurhattu viimeisellä kauppareissullansa. Aino oli lähtenyt ihan ajoissa, mutta nämä muut olivat nähtävästi lähteneet vielä aiemmin. Joku pyörtyi eturivissä, ja sitä siinä puuhattiin hereille hyvä tovi. Ron Moss päätti pysytellä naisen näkymättömissä, jotta ei ainakaan pahentaisi tilannetta. Kai se luuli, että nainen oli pyörtynyt sen takia.
mutta saattoisi johtua myös siitä hirveästä teuraanhajusta, joka kantautui lihatiskistä. Kauppias kysyi hermostuneena Ron Mossilta, että mitä tämä piti Suomesta ja oliko se jo nähnyt Hiippolan pisimmän männön. Ainoa hävetti. Miksei se kysynyt, mitä sille Katriina Kellylangille, eli Brokelle kuuluu? Se olisi ollut paljon kiinnostavampaa kuin luontokysymykset. Lyhyt haastattelu päättyi siihen, että Ron Moss istuutui pöydän taakse ja kirjoitti nimikirjoituksiaan korteille, joissa oli sen oma naama. Vieressä kauppias jakeli Kitumarketin logolla varustettuja muovisia ostoskärrypoletteja onnellisille mummuille. Aino oli jo saanut sellaisen, se oli tullut postissa joulukuun etuna. Jono oli pitkä, ja kaiken lisäksi kukas muu kuin Muna, Muna on siis Ainon naapuri Moona, ja kukas muu kuin Muna alkoi sitä vapaaehtoisesti organisoida, ettei kukaan jonottaisi väärin tai jotenkin sivusta pölähtäisi jonoon. Sellainen ei ollut sallittua, se oli selvää Ainonkin mielestä. Ihmiset suostuivat Munan parijonomalliin nurisematta. Sillä taisi sittenkin olla lahjoja, ainakin tuollaiseen massojen liikutteluun, Aino arvosti. Ainolle ei jonottaminen sopinut ja muutenkin tuntui, että nyt oli nähty jo ihan tarpeeksi yhdelle päivää. Toivottavasti Ron Moss oli saanut vierailustaan itselleen jotain muutakin kuin rahaa. Vaikkapa pienen vilauksen hiippolalaista glamuuria. Haastattelun aikana oli nimittäin vaikuttanut aivan siltä, kuin Ron olisi katsonut Aino Ritarin upeaa hattaratukkaa ihaillen. Se oli varmasti erottunut tuulipukujen ja harmaiden hiusten seasta marjaisalla tavallaan. Laittautuminen ei siis ollut mennyt hukkaan, Aino uskoi. Munan logistisesti täydellisessä jonomuodostelmassa naiset ja jotkut miehet juttelivat hyvänmielisesti. Selkeät säännöt auttoivat hauskanpidossa, tiesi Aino ja ilmeisesti myös Muna. Aino lähti kassoille päin parsakaali kädessään. Tänään olisi kasvispäivä. Kiitos, Anna. Kiitos. Tässä oli hyvä osa yhdestä episodista. Minkälaisella rytmillä tai millä tavalla sä näitä kirjoitat? On itse asiassa katsoja kysymys tullut, että kirjoitatko päivittäin ja minkälaisella rytmillä romaanikäsikirjoitus syntyi? No en kirjoita päivittäin. Multa niin kuin edelleen puuttuu semmoinen tietty rutiini, joka olisi hirveän hyvä olla. Ensimmäisen mä sain sillä lailla aikaiseksi, että mulla oli yhden semmoisen vähän kaukaisemman tutun kanssa tämmöinen diili, että mun pitää joka päivä kirjoittaa 20 minuuttia, ja sitten mun pitää kirjoittaa tekstari sille tälle puolitutulle ihmiselle, että kirjoitettu on. Ja sitten hän ei kuittaa sitä mitenkään, se vaan pitää joka päivä tehdä. Ja oli tärkeää, että se ei ole niinku semmoinen kaveri, joka sanoo, että no ei haittaa, että et ole kirjoittanut. Vaan että hän sitten kyselee tekstarin perään, jos ei ole. Koska tämä on tämmöinen episodimainen, niin mä myös kirjoitan ne niinku, aika lailla sillä lailla, että mä oon keksinyt jonkun idean, vaikka nyt tämä Ron Moss Kitumarketissa, niin mä kirjoitan aika suorilta sen saman tien sen koko luvun. Ja sitten vasta paljon myöhemmin rupean sitä parantelemaan. Mutta no vähän tuommoisia niinku oksennuksia ensin ne episodit. Ja se myöskin helpottaa mua, että se on semmoinen episodimainen, että mä voin... Mun ei tarvitse kirjoittaa sitä kronologisesti, mä voin kirjoittaa mitä tahansa episodia, koska tahansa, ja sitten oikeastaan vasta lopuksi sitoa ne jollain tavalla yhteen. Joo, nyt kun mainitset, niin se kyllä välittyy tästä, koska tässä ei ole tavallaan sellaisia suvantokohtia, että jotenkin vähän odoteltaisiin, että koska tämä tarina jatkuu, vaan nimensä mukaisesti tilanne on päällä oikeastaan koko ajan. Eli siellä on niin kuin tapahtuma just näiden lukujen kautta, että koko ajan edetään. Ja niin kuin, vaikka tässä on kokonainen juoni ja kokonainen tarina kirja alusta loppuun, niin siellä on monta tarinaa siellä välissä. Tässä kirjassa sen kannessa Aino Ritari poseeraa Lucia kruunussa ja siellä on tonttu ja joulupukki myös mukana. Kirja ilmestyy kesäkuun alussa
onko tämä harkittua, että joulu on teemana tähän aikaan vuodesta? No, en mä tiedä kuinka harkittua se on, mutta tota, musta on ihan aika hauskaa julkaista joulukirja kesäkuussa. Ja sitten mä toivon, että niin kuin tää saa jotenkin uuden elämän sitten taas joulun alla. Ja ehkä tässä tulee jopa semmoinen, niin kuin, että joka joulu tartutaan tähän. No ei vaan, mä halusin, että siellä on tommonen pukkikeikka-episodi. Ja se, vaikkei se nyt ehkä juonen kannalta ole niin merkittävä, mutta musta se oli niin kuin, se oli jotenkin hauska. Ja siitä tämä niin kuin aika lailla lähti tämä koko romaani käsis, että se oli mulla varmaan se yksi ensimmäisiä lukuja, se pukkikeikalle lähtö. Ja siis se idea tuli ihan vaan siitä, että minä ja mieheni tehtiin muutama pukkikeikka, ja sitten jollekin siitä kerroin, ja, tai itse asiassa kustannustoimittajalle niin kerroin siitä, ja hän nauroi sille kovasti, että me ollaan tehty tämmöistä, ja mä nappasin niin kuin siitä heti kiinni, että okei, tämä on jotenkin huvittavaa, että tästä pitää sitten kirjoittaa. Mikä on sille stand-up-koomikkona, kun olen tottunut, että se nauru tulee heti, kun mä kerron, tai ei tule, tai tulee, sen tietää siinä, että onko vitsi onnistunut, niin tässä kirjassa, kun mä en ikinä kuule kenenkään reaktioita, niin mun tää aina napata niin kuin just tollasista, että ahaa, toi oli nyt hauskaa, kirjoitan sen ylös. Ja sitten Lucia mummosta sen verran, että niitähän järjestetään niitä kilpailuja, ja musta on aivan mahtavaa. Ja kun mä tajusin, että totta kai Aino Ritari osallistuu ja voittaa sellaisen kilpailun, niin mulla tuli niin kuin jopa vähän semmoinen tyhmä olo, että miten mä en ole tätä aikaisemmin tajunnut. Että päähenkilösi on ilmeinen mummo Lucia. Kyllä. Se pitää kyllä paikkansa. Musta tuntuu myös, että tätä kirjaa lukiessa ainakin itse välillä niin kuin lipsahdan silleen, jotenkin hymistelemään sitä, että miten kirjailija on nimenomaan tämmöiseen niin kuin herkulliseen, johonkin tosi arkiseen tapahtumaan kiinnittänyt huomioon. Eli kuljet sä ympäriinsä pienen muistivihon kanssa ja tarkkailet yksityiskohtia ja hymähtelet itseksesi. No kyllä, kyllä. Kyllä, siis mä oikeastaan kännykkään mä niitä kirjoittelen sitten. Kyllä mä aika lailla niin kuin aistit auki tuolla kuljen ja jotenkin niin kuin metsästän myöskin semmoisia outoja tilanteita, että mä myöskin niin laitan itteni tilanteisiin, että jos mä näen jotain outoa, niin kyllä mä niin kuin menen sitä kohti kuin että lähtisin pois. Ja sitten mä oon huomannut sen, että monesti niin kuin yksinkertainen on hauskaa. Et joku, että pystyy sanottamaan jonkun semmoisen arkisen asian, niin se voikin olla ihan todella hauskaa. Et esimerkiksi tuossa ekassa kirjassa on semmoinen, kun Seppo Miekkoja on hyvin tämmöinen järjestelmällinen tyyppi ja sillä on omat rutiinit, niin silloin esimerkiksi tämmöinen, että silloin kun se astuu bussiin, niin sillä on tasaraha niitä kolikoita kädessä. Ja sitten sitä jännittää, että ettei ne nyt sitten jotenkin tipu siitä kädestä ennen kuin se bussi tulee, niin sitä varten sillä on sitten toisessa taskussa niin kuin varatasaraha. Että tämä tilanne ei vaan voi niin kuin mennä jotenkin pieleen. Ja sitten mä oon kuvannut sitä, kuinka sitä jännittää se, että kun siellä bussikuskilla ja kaikilla niillä matkustajilla on niin kiire ja ei ole varaa mokailla. Varsinkin Helsingissä asuessa mä niin kuin tunnistan tämän, että eihän niissä bussissa, ethän sä saa edes kysyä mitään. Se on ihan hirveän stressaava tilanne se lipunosto. En mä tiedä, saako niitä edes ostaa enää bussista, mutta anyways, eli niin tota, mä halusin kirjoittaa sen auki ja mä oon saanut sit tosi paljon palautetta, että ei vitsi, että mullakin on varakolikot ja niin kuin, näin. Ootko muuten saanut palautetta just siitä ekasta kirjasta, jonka ilmestymisestä on 2 vuotta jo? Tuleeko sitä palautetta stand-up-komiikan tyylisesti myös kirjailijalle? Tulee. Mä oon ihan hirveän iloinen, että ihmiset
kirjoittaa nettiin ja blogeja ja laittaa ihan mullekin viestiä, koska se on mulle niin tärkeä, että mä tiedän mille nauretaan ja myöskin, että mille ei. Ja mulla on ollut itselle semmoisia tärkeimpiä palautteita. Palautteita on niin kuin parilta semmoiselta vanhemmalta naiselta tullut, että heistä on ollut jotenkin hirveän vapauttavaa lukea tämmöisestä vanhemmasta naisesta, joka niin kuin se osaa menemään, että voisiko, niin kuin, voisiko enemmän olla semmoinen kuin Aino Ritari, jotenkin vapaampi. Että aika laillahan me ollaan laitettu mummut tai papat myöskin semmoiseen pikkulaatikkoon, missä he saa leipoa pullaa ja tykätä lapsista, niin että voisiko olla jonkun muunlaisia mummuja? No Aino Ritari ainakin on muunlainen mummo. Hänellä on myös kohtalaisen, miten se sanoisi, niin kuin komplisoitunut suhde poikaansa. Eli hän ei pelkästään vaan rakasta lapsia. Onko Aino Ritarin seikkailulle ja esikuvalliselle mummolle tulossa vielä jatkoa? Joo, kyllä mä uskon. Mä en ole vielä kirjoittanut mitään muuta kuin jotain muistiinpanoja. Mulla on kyllä vahvasti semmoinen olo, että tulee lisää, koska mä rakastan Ainoa ja Seppoa. Siis ne on niin jotenkin... Niin mä pystyn kirjoittamaan, tai musta tuntuu, että niille pystyy kirjoittamaan ihan mitä vaan. Että ne on jotenkin semmoisia rikkaita hahmoja. Joo, ehtymättömiä. Just näin. Ja kyllä mulle jäi tämän kirjan viimeisestä sivusta sellainen fiilis, että sieltä saattaisi olla lisää tarinaa vielä tulossa. Joo, tein itselleni sinne semmoisen aikamoisen cliffhangerin, että itteekin jännittää, että mitä siinä tapahtuu sitten. Kyllä, mutta ei kannata lukea viimeistä sivua ekana, vaan alusta loppuun saakka. Täällä kirjan takakannessa sen sijaan roikkuu tämmöinen pyykkipojilla ripustettu marsu. Ja me itse asiassa pohdittiin, että oltaisiko me saatu marsun mukaan tähän haastatteluunkin. Kompensoit istahtamalla haastateltavaksi sarvipään eteen. Täytetty eläin on isossa osassa myös tässä kirjassa, ja marsu on ollut mukana ekassa kirjassakin. Miten täytetty eläin päätyi tähän mukaan? Muutamassa kohdassa tämä täytetty eläin on muun muassa tyytyväisin, tai hänen kasvoiltaan kuvastuu iloa, tai täytetyssä eläimessä on paljon komiikan aineksia tässä kirjassa. On. On siinä siis se marsu kuoli ensimmäisessä kirjassa, joka oli siis tarkoituskin, koska Aino oli hankkinut sen, että hän voisi niinku totutella kuolemaan. Se oli siis vanha marsu jo ostaessa. Ja sitten kun se kuoli, niin he hetken aikaa arkussa makoilivat sitten yhdessä, ja Ainokin yritti vähän kuolla siinä ensimmäisessä kirjassa, mutta sitten tässä tokassa nyt sitten, kun he sieltä arkusta ylös nousevat yhdessä. Marsu on toki edelleen kuollut, mutta että saa tämmöisen tavallaan uuden elämän, kun Aino päättää täytättää sen. Ja en mä tiedä, musta se on niin kuin hirveän koominen asia, että on täytetty marsu. Ja mä oon miettinyt sitä, että miksi kaikki täytetyt asiat, mitä me niin kuin nähdään, niin ne on jotain random eläimiä metsästä, että miksei ihmisillä ole enemmän tämmöisiä täytettyjä niin kuin lemmikkejä, koska Aino on ainakin ihan hirveän tyytyväinen elää tämän täytetyn marsun kanssa, että hänen mielestä sen persoonallisuus ei ole ihan hirveästi edes muuttunut sen kuoleman myötä, että ehkä vähän helpompi tyyppi jopa. Mun mielestä tähän ajatukseen on aivan erinomaisen hyvä lopettaa tämä juttu tuokin jo tällä kertaa. Eikö kysyn vielä sen, että yksi kirja on jo ilmestynyt Aino Ritarin seikkailuista, lisää todennäköisesti on tulossa. Kannattaako tai voiko tähän kirjaan sun mielestä tarttua myös, vaikkei ekaa kirjaa olisikaan lukenut? Joo, ehdottomasti.
Kyllä, voi lukea ihan vaan tämän, ja siinä on semmoinen pieni riikäppi myöskin siinä alussa, että jos nyt tai vähän kerrotaan, että mitä on tapahtunut, niin ei tarvi lukea sitä ekaa. Kiitos. Kiitos. Tämän Annan kirjan voi tosiaan ostaa suomalaisesta kirjakaupasta, suomalainen.comissa. Sen voi hankkia netin kautta joko niin, että sen voi sitten noutaa myymälästä tai että se tulee suoraan kotiovelle. Ja Suomalainen Plussan äänikirjapalvelusta tämä löytyy myös hyvin jotenkin elinvoimaisena ja elävänä ihanana mummo-tulkintana. Lämmin kiitos Anna Rimpelä, että tulit juttelemaan Suomalaisen kirjakahvilaan, ja lämmin kiitos kaikille katselijoille, jotka oli tällä kertaa mukana, ja me jatkamme taas. Oikein hyvää kesän jatkoa. Kiitos. Moikka. Moi moi.